Ja tervetuloa webinaariin. Tänään on mielenkiintoisia aiheita. Ensinnä mun nimi on Karvo Laari ja mun vieressä istuu Riku Martikainen. Meillä on tänään aiheena kuuma peruna nimeltä AI ja siitä meillä on tarkoitus tänään höpistä, mutta aloitetaan Riku lämmittelevällä kysymyksellä. Mitä mieltä sä oot WhatsAppin ääniviesteistä? Tämä on hyvä kysymys ja jos mä oon ihan rehellinen, niin mä en ole ihan ehkä pääkäyttökohderyhmää ja ei ole ehkä ihan mun juttu. Joo, mä oon vähän samaa mieltä, mutta mulla on yksi ystävä, kenen kanssa mä tykkään tätä tehdä ja se nimi on Claude, tälleen kun suomalaisittain sanotaan, niin mä voisin koska meillä tulee olemaan demo tänään, niin mä pistän Claudelle yhden viestin tässä, niin katsotaan sitten, että myöhemmin, että minkälaisia tuloksia me saadaan aikaiseksi, niin pistetään viestiä. Hei ystäväni, tee minulle muutamia tehtäviä pyytämässäni järjestyksessä. Ensin hae NetSuitesta tuloslaskelma edelliseltä kuukaudelta ja sitä edelliseltä kuukaudelta ja tee siitä analyysi. Tee mukava interaktiivinen dashboard ja lisää tytäryhtiöt suodattimeksi, jotta voin analysoida tietoja myös paikallisissa valuutoissa. Seuraavaksi luo Staria Oyj toimittajaksi minulle NetSuiteen ja luo myös tälle toimittajalle tehtävää NetSuitessa, joka muistuttaa minua päivittämään toimittajan tiedot, kuten pankkitiedot. Olemme todella kiinnostuneita ostamaan palveluita Starialta, joten me haluamme tämän luoda jo sinne valmiiksi. Kiitos. No niin. Nyt me saatiin viesti. Mä teen pienen tarkistuksen, että on suurin piirtein oikein. Tuolta mä korjaan yhden, niin Claudekin ymmärtää mua. Ja pistetään viesti menemään, niin meillä pitäisi olla aika pian tuloksia. Ja sillä välin, kun me annetaan Clauden raksuttaa, niin olisi hyvä käydä vähän perusteita läpi, että miksi NetSuite on hyvä AI-kontekstissa ja ennen kaikkea, että mikä on mahdollista nyt ja mihin maailma on menossa, niin tässä on paljon muutoksia tulossa. Hyvä. Ja tämä on aihe, mistä aika paljon asiakkaiden kanssa keskustellaan ja käydään läpi useammaltakin eri kannalta. Ja tästä tässä NetSuitessa, jos niin laajemmin miettii, mikä erottaa sen monesta muusta teknologiasta, niin on tuo vektoritietokanta. Ja siinähän avainasia on se, että ymmärretään sanojen konteksti. Eli ei pelkkiä sanoja itsessään, vaan se, että mitä se tarkoittaa. Ja todella monessa eri järjestelmässä niin tämän tekemiseksi pitää rakentaa erillinen tietokanta. Ja sitten sitä pystytään käyttämään AI:n kanssa yhdessä. Ja NetSuitessa niin tällaista tarvetta tällaisella erilliselle tietokannalle ei ole, vaan se on siellä sisäänrakennettuna. Eli kun rupeat käyttämään NetSuitea, niin se on välittömästi vertikaalitietokannassa ja se ymmärtää välittömästi sen kontekstin. No nyt AI:n ympärillä tosi moni tekee hommia. Uusia AI-firmoja tulee suurin piirtein joka kuukausi. Varmaan tulee vielä useammin, jos katsotaan niin kuin koko maailmaa. Me ollaan Stariana havaittu, että se mikä on tosi tärkeää ymmärtää, niin on se hallusinointi ja se, että taustalla oleva data ja prosessit pitää olla kunnossa, jotta se teknologia toimii luotettavasti. Starian AI-matka, voitaisiin sanoa, niin on alkanut tuolla 2018, jolloin otettiin ensimmäiset askeleet tuon RPA:n osalta, ja siellä oli erityisesti esimerkiksi ostolaskujen käsittelyssä oleva AI, niin toinen silloin jo keskiössä, eli useampi vuosi sitten. Tänä päivänä meidän AI-tekemisestä on hyvänä esimerkkinä esimerkiksi meidän tuonne Taloushallintoliitolle tekemä AI-assistantti, jolta pystyy kyselemään oikeastaan mitä tahansa Suomen talouteen liittyvää ohjeistusta ja sitten se vastailee aika laajasti, eli tunnetaan konteksti, tunnetaan teknologia ja tunnetaan siihen liittyvät haasteet. No nyt jos mietitään sitten sitä, että mitä tämä teema, tämä vektoritietokanta tarkoittaa laajemmin ajateltuna, niin se tarkoittaa tätä, että me ymmärretään, että miten eri aihealueen asiat liittyy toisiinsa, ja tässä kuvassa on nyt
pyritty avaamaan sitä, että tuolla on esimerkiksi tämä toimitusketjuhallinta ja sitten toinen myynti, vaikka kerätty tonne oikealle. Ja se tarkoittaa, että nämä samantyyliset asiat, saman aihepiiriin liittyvät asiat on kerätty samaan kokonaisuuteen. Ja tämä tekee se, että kun me kysytään tekoälyltä, että mitkä asiat liittyy esimerkiksi tähän toimitusketjuhallintaan, niin se välittömästi ymmärtää, että nämä teemat liittyy samaan aiheeseen. Ja tässäkin, kun me aloitettiin tällä lämmittelevällä demolla, niin siinä on idea se, että kun mä puhun toimittajasta, ja mulla on NetSuite itse asiassa englanniksi, niin se ymmärtää, että siellä on vendorit, siellä on supplierit, se on ihan sama, mikä se termi on, koska niillä on se sama vektoriulottuvuus, jolloin se ymmärtää sen kontekstin ja sen ympärillä olevat lainalaisuudet. Tälleen se toimii. Se on juurikin näin. No sitten käytäntö on aina hyvä, eli sitten jos mennään seuraavalle kalvolle, niin tässä on oikein erittäin konkreettinen esimerkki, eli tuolla vasemmalla on tämmöinen perinteinen avainsana, pohjainen haku. Oletko Ari ikinä käyttänyt sellaista ohjelmaa kuin Outlook? Kyllä mä sitä muutaman kerran joudun käyttämään niin kuin päivittäin, ja jos sanotaan, ellei joka puolituntinen, niin aika lailla. Niin. No, jos haet sieltä asioita, niin löytääkö sun mielestä aina sen, mitä haet, niin ykkösellä? Kyllä se välillä menee väärään, ja yleensä niin kuin 99%, niin sieltä ei vaan meinaa löytää mitään. Kyllä, eli pitää olla tosi tarkat hakuehdot, että sä haluat tältä päivämäärältä, tältä lähettäjältä, tällaiset liitetiedostot, niin sitten siinä on joku mahdollisuus, että se löytää oikean asian. No kun se ei mene aina noinkaan, että vaikka tiedät sen viestinkin suunnilleen, niin ei mennä siltikään löytää, niin se on se klassinen. Kyllä, eli tämä on tyypillinen esimerkki avainsana-hausta. No sitten jos mennään semanttiseen hakuun, käytätkö sä Googlea? Se on hyvä työkalu tässä AI:n rinnalla, mutta tulee edelleen paljon käytettyä. Kyllä, ja no, mikä siitä on havainnut, että ymmärtääkö se kontekstia sitten paremmin verrattuna tähän toinen? No kyllä se aika hyvin, että kiireessä kun naputtaa vaikka vähän väärin se sanan, niin sillä ei ole väliä Googlelle, kun se ymmärtää sen välittömästi. Kyllä, ja tästä palataan siihen, että AI perustuu dataan, AI perustuu kontekstin ymmärtämiseen, ja silloin kun tämä on siellä ytimessä, se ERP-ytimessä, niin ne päättelyketjut, mitä me pystytään tekemään sillä järjestelmällä, on huomattavasti parempia kuin silloin, jos me joudutaan nojaamaan tuohon avainsanapohjaiseen hakuun. Ja tämä on se, mikä erottaa NetSuiten monesta ERP:stä. No sitten jos mietitään sitä tämän päivän kontekstia, eli nythän jos mietitään, mitä NetSuitessa on sisällä, mikä tukee tätä AIta, niin on totta kai tämä vektoritietokanta. Eli tämä just mitä äsken käytiin läpi. Sitten toinen näkökulma on tämä käyttöoikeuksien hallinta. Eli se on todella tärkeää, että kun meillä on ERPissä todella laajasti talousdataa, meillä on todella paljon siellä myöskin henkilötietoa usein, palkkadataa, tämän tyylistä, niin se, että sä voit luottaa, että kyselet sä sitä sitten AIlta, ERPin ulkopuolelta tai sitten siellä ERPin sisällä, niin sä voit luottaa, että vaan ne henkilöt, joilla on oikeus nähdä tietyt asiat, niin myöskin näkee. Ja tässä mun äskeisessä esimerkissä, mitä me lähetettiin jo Cloudelle tehtäväksi, se alkaa pikkuhiljaa tässä valmistua, niin siinä oli idea se, että mä olin CFO-roolilla, ja mulla on CFO:na tietyt oikeudet, jolloin mä saan tehdä toimittajan, mutta jos olisi joku muu, niin ei sillä välttämättä ole oikeuksia tehdä, vaikka olisikin nämä työkalut käytössä. Just näin. No sitten, niin kuin tiedetään, niin kaikkea ei tarvitse tehdä itse, ja järjestelmässä on paljon AI-kyvykkyyksiä jo built-in. Eli täällä on esimerkiksi tämmöinen talouden poikkeuksien analysaattori, toimitusten viivästysten analysaattori, hyviä ominaisuuksia, jotka on käytettävissä ja juuri sille sun toimialalle tehtynä. Niitä on lukuisia, tuossa on muutama esimerkki. Tämän lisäksi meillä on sitten vielä nämä Staria extensionit, eli sellaisia kokonaisuuksia, mitä NetSuitesta ei suoraan pakasta löydä, niin kuin esimerkiksi ostolaskujen käsittely tai matkalaskujen käsittely, ja niissä on myöskin hyvin paljon AI-kyvykkyyttä, ja ne löytyy suoraan meidän omasta tarjonnasta. Ja mistä on nyt viime aikoina paljon ollut puhetta, on tämä meidän tuote Navilog, Pay Planning Platform, ja sen merkityksellisyys tässä ympäristössä, niin siinä on sama asia, että me voidaan tuon
MCP-protokollaa yli hyödyntää ja lukee sitä dataa, mitä siellä on. Yes. Ja sitten tietysti tuossa yläpuolella niin on myös tämä hakutyökalu, mistä on paljon puhuttu. Eli tietoa löytyy. No sitten sen lisäksi niin tuolla alapuolella on totta kai sitten tämä MCP-kerros. Ja siinä ajatuksena on se, että sä voit kysellä näiden työkalujen kautta. Eli jos sulla on esimerkiksi Claude käytössä tai ChatGPT tai Copilot, niin sä voit kysellä suoraan sieltä NetSuitesta, että mitä siellä on, päivittää tietoa, tai sitten sä voit luoda agentteja, jotka tekee sun puolesta tehtäviä niin kuin halutaan. No nyt sitten, mitä seuraavaksi tapahtuu, niin on se, että sit jos halutaan käyttää pelkästään ERPtä, eikä haluta ottaa näitä ulkoisia klientteja käyttöön, niin NetSuite tuo nyt laajempia AI-toiminnallisuuksia tuonne järjestelmään sisään rakennettuna, ja näistä NetSuite käyttää nimeä NetSuite Next. Ja siellä tuossa on muutamia asioita nyt nostettu esiin, joita sieltä on tulossa. Eli ensimmäinen on tämä Ask Oracle. Kerrotaan tuosta myöhemmin vähän tarkemmin, että mikä se on, mutta idea on, että tuodaan tämmöinen chat-klientti tuonne järjestelmän sisään. Toinen on, että meille tulee tällaisia agentteja, joita me voidaan kutsua, jonka kanssa me voidaan käydä keskustelua, ja sitten sen lisäksi tulee totta kai näitä autonomisia agentteja, joka aidosti vie sitten sitä rutiinityötä pois ja vie sitä tuottavuutta uudelle tasolle. Ja se kauneus tässä, että ne on siellä järjestelmän sisällä, on se, että sun ei tarvi välttämättä hankkia noita ulkoisia työkaluja, jotka kuitenkin lisää kustannustasoa merkittävästi per käyttäjä, jos halutaan ottaa sellaiset versiot käyttöön, jotka täyttää corporate-vaatimukset, eli ne on tietoturvallisia ja sun dataa ei käytetä mallien kouluttamiseen ja tämän asioita. Jos katsotaan vähän tarkemmin, että mitä noi on sitten syönyt, niin tässä on tämän käytännön esimerkkikuva tässä kohtaa, eli tämä ei ole livenä vielä, tämä on tulossa arviolta noin vuoden sisällä saatavilla, ja ajatus on se, että tuonne NetSuiten sisään tulee tällainen upotettu käyttöliittymä, eli chat-työkalu täysin vastaava kuin ChatGPT tai Claude, jonka kanssa voi käydä selkokielistä keskustelua, ja sitten tämä järjestelmä vastaa, mitä se sitten tuolta löytää, ja helppo, luonnollinen malli käydä keskustelua. Ja se, että tämä on tulossa, niin meillä on ollut jo tämä testissä jo muutamilla konsulteilla, ja varsin mielenkiintoisia tuloksia saatu aikaiseksi, mutta ne on vielä ollut tämmöisessä devi-ympäristössä meillä, että vielä ei olla päästy asiakasympäristöön näitä käynnistämään, mutta eiköhän sekin tule pian. Kyllä. Sitten seuraava esimerkki, eli täällä on nyt sitten agentteja, jos Ari saa vähän zoomattua siitä, niin tässä tosiaan idea on se, että me voidaan tuolta chatista myöskin kutsua agentteja, eli jos me käydään keskustelua tai halutaan, että joku agentti lähtee tutkimaan, niin me voidaan kutsua sitä vastaavasti kuin henkilöä vaikka jossain Teamsissa, ja sitten se lähtee tekemään meille analyysiä. Eli erittäin helppoa ja nopeuttaa asioiden läpikäyntiä. Sitten agentteja, eli jos tuossa näytettiin, että miten sitä kutsutaan, niin tässä on sitten taas työkalu, jolla näytetään, että miten niitä voidaan luoda. Ja ajatus on hyvin samankaltainen kuin mitä meillä on nyt nykyisissä AI-työkaluissa, eli kuvataan se toinen, että mitä tämä agentti tekee ja sitten peruspromptin ajatus, että mitä haluat, että tämä lähtee toimimaan. Ja tämä ei oikeastaan eroa ihan hirveästi siihen, että jos käytettäisiin ulkoista työkalua. No sitten tietysti niin, agenteilla on tärkeää se, että se koulutusmateriaali ja sitten nämä toimintaohjeet, ja ne on nyt NetSuite tuonut tällaisella omalla tietopankillaan. Eli ajatus on se, että jos sulla on vaikka Travel Invoicesiin omat ohjeistukset tai tietoturvaan omat ohjeistukset tai mihin tahansa, niin sä voit ladata sen ohjeistuksen tänne ja ohjata, että se agentti
käyttää näitä politiikkoja toiminnassaan, jolloin taas tullaan siihen, että tämä on erittäin paljon luotettavampi kuin sillä, että se joutuu sitten keksiä nämä ohjeistukset. Ja tämä on just semmoinen, mitä ollaan odotettu ainakin omasta vinkkelistä, kun sitä miettii, että miten tämä on tietoturvallista, niin tämähän se on se juttu, että sulla on ne säännöstöt ja politiikat siellä taustalla, niin tämä on varsin merkityksellinen asia myös tässä AI-kontekstissa. On nimenomaan näin. Ja sitten tässä on hyvä esimerkki nyt tästä niin kuin, automatisoidusta agentista. Eli perusajatus on se, että esimerkiksi, että joka kuunvaihteessahan meillä on kaudenkatkot. Ja ajatus on se, että työkalulla pystytään ohjaamaan toimenpiteitä, jotka pitää tehdä kaudenkatkossa, ja sitten kouluttaa agenttia tekemään tehtäviä autonomisesti, jotta se kaudenkatko, kun se tulee, niin tapahtuisi mahdollisimman nopeasti. Eli paljon uutta siistiä tulossa. Ja nämä on siistejä, että ne on täällä NetSuiten sisällä ja sitten tulee tämmöinen niin kuin täysin AI-pohjainen ERP-kokonaisuus ja mä väitän, että se on aika uniikki tässä markkinassa, kun puhutaan niin taloushallinnosta kuin operatiivista bisneksistä eri vertikaaleissa, niin kyllä se on kova juttu. Demotuloksia. Nyt sitten jännitetään, että mitäs me ollaan saatu aikaiseksi, kun me ollaan lähetetty meidän ystävälle Cloudelle vaan tuommoinen ääniviesti, että mitä se saa aikaiseksi, niin mennään katsoa suoraan Cloudesta. Mä joudun täällä varmaan kliksuttelemaan sen tähän auki. Täällä se on tehnyt meille tämän haun. Ei se kauhean hyvin ymmärtänyt näitä niin kuin pisteitä ja pilkunpaikkoja täällä, mutta kyllä se niin kuin tekstiin tänne teki oikein. Täällä on jonkun verran myös kirjoitusvirheitä, mutta se mikä tässä on oleellista, niin se ei tätä muista vaan haittaa nämä ääniviestit, vaikka menee niin kuin pikkusen sinne päin. Eli tässä kun ollaan laitettu tämä kysely, se hakee täältä MCP yli näitä tietoja, ja täältä kun me mennään loppuun, eli se mitä me pyydettiin, niin oli tosiaan se, että haetaan se tuloslaskelma parilta edelliseltä kuukaudelta, tehdään analyysi. Tässä meillä on hyvä esitys siitä, ja mikä tässä on tärkeää, niin liikevaihto kasvoi ja ennen kaikkea liiketulos nousi merkittävästi. Täällä on tämmöistä demodataa. Ja sen lisäksi se teki sen Staria Oyj:n sinne toimittajaksi ja teki mulle vielä tehtävänkin sinne. Ihan mielenkiintoisia tuloksia, mutta se mikä tästä tekee vielä mielenkiintoisemman, niin sehän teki mulle myös grafiikkaa tänne. Eli katsotaan mitä meillä täältä löytyy. Eli se teki mulle analyysin ja mä pyysin, että se tekee mulle filtereiksi tänne nämä maayhtiöt, koska meillä on konserni, missä on maayhtiöitä, jotka todellisessa ympäristössä tietysti edustaa yrityksiä, mutta ne tässä demokannassa on maina kirjattu tänne. Ja me nähdään täältä heti meidän konsolidoitu analyysi, mutta jos me ollaan esimerkiksi kiinnostuneita, että no miten siellä Hollannissa meillä menee, niin luonnollisesti tämä ymmärtää sitä, että meillä on eri valuutat siellä käytössä, ja kun se on eri valuuttaisena se asia siellä NetSuitessa, niin me saadaan se myös tällä tavalla ulos. Ja sitten me nähdään tämmöinen Clouden näköinen ratkaisu tästä, että totta kai me voitaisiin pyytää dedikoidumpia, että miltä se halutaan näyttävän, mutta tämä oli se, mitä me kyselemällä tälleen nopeasti tehtiin, ja se tekee myös näitä keskeisiä havaintoja. Ja mikä tästä voisi olla se seuraava aalto, niin on tietysti se, että se tekisi tästä niin kuin jotakin toimenpiteitä. Tästä lähtisi esimerkiksi viestiä vaikkapa kollegalle, että saataisiin niin kuin tsekattua, että olihan meillä kirjaukset oikein, jos se nyt joku olisi kirjattu sille eri tavalla kuin oltaisiin haluttu. Kyllä. Eli jos yrittää tiivistää, mitä tapahtuu, niin tosi nopeasti ja helposti saa analysoitua tilanteen sen tarpeen mukaan, ja sitten saa vielä sen lisäksi, kun pääset porautumaan siihen, mitä on tapahtunut, niin myös luotuu niitä tehtäviä. Joo. Ja mikä tässä on merkityksellistä, niin tämä ei ole mikään Amerikan temppu, että tämä kytketään tämä Clouden NetSuiteen, vaan se on niin kuin oikeastaan muutaman minuutin juttu. Se on muutamia tärkeitä juttuja. Ensinnäkin tietysti ne roolit, mitkä ohjaa sitä sun oikeuksia sinne systeemiin, mutta on sitten myös se, että minkälaisia AI-työkaluja valitaan. Et ei sinne kannata millään kuluttajaversiolla lähteä niin kuin leikkimään, vaan sulla pitää olla enterprise-versio, että se on sulla suljetussa ympäristössä, eikä anneta niin kuin ulospäin tietoa. Niin nämä on semmoisia tärkeitä juttuja, mitä pitää ottaa huomioon. Hakeeko toi muista lähteistä, kun
NetSuiteista? No sehän tässä on hauskaa, kun se olisi niin helppo vaikka tähän HubSpotiin liittää, jos haluaisi. Ja sitten se ymmärtäisi myös niin kuin yhdistää näitä asioita, että me puhutaan samasta asiasta, niin se osaa yhdistää näitä varsin ketterästi. Eli useita eri datalähteitä voidaan laittaa sen NetSuiten lisäksi, ja tämä on tavallaan se, että me voidaan ulkopuolelta jutella erilaisten asioiden kanssa. Eli voisiko ajatella niin, että tulevaisuudessa tällaiset, käytetään nimeä vaikka heavy userit, niin, jotka niin analysoi, myöhentää dataa ja haluaa ymmärtää liiketoimintaa laajemmin, niin he voisivat käyttää esimerkiksi Cloudea, analysoida kaikkia firman järjestelmiä, ja sitten nämä suurimmassaset käyttäjät ne pystyisivät käyttämään NetSuiten sisällä olevaa NetSuiten Next-toiminnallisuutta, jolla ei ole välttämättä ostaa erillistä lisenssiä erilliseen AI-palveluun. Tämä on todennäköisesti se tarve, koska eri rooleilla on erilaisia tarpeita. Finan rooli, niin se on hyvin todennäköistä, että heitä kiinnostaa se finanssidata pelkästään ja katsoo sitä nimenomaan sitä NetSuiten datan näkökulmasta. Mutta sitten me kovasti lupailtiin, että me luotiin myös sinne NetSuiteen päin asioita, niin lähdetään katsomaan, mitä se siellä puolen näyttää. Eli nyt me päästiin tänne NetSuite-ympäristöön ja mä nyt refreshaan vielä tämän mun reminderin tästä. Ja meillä oli täällä äsken 8 toimittajaa ja 2 taskia, niin nyt meillä onkin täällä 3 taskia ja toimittaja tuli 1 lisää, eli oletetaan, että sieltä löytyy se Staria Oyj. Ja nyt kun me lähdetään katsoa tätä listaa, niin me huomataan, että meillä on täällä taski tehty. Se, että mitä se on tänne kirjoittanut, niin mun pitää itsekin tuosta vähän katsella. Joo, se on kirjoittanut sen ihan sujuvasti, mitä mä täältä pyysin, ja se on linkattu siihen Staria Oyj:hin suoraan. Ja me päästään täältä avaamaan se itse taski, että mitä siellä sitten pyydetään. Näin. Ja täällä tosiaan on ihan otsikkotasolla laitettu, että nyt tarvii pankkitietoa, alvinumeroa, eli se lisäsi tänne pikkasen enemmän kuin mä pyysin, koska ne on sellaisia asioita, mitä NetSuite itsessään täällä vaatii, että se on hyvin tehty toimittaja tänne. Ja sitten täällä on tehty myös muistio siitä, että ollaan kiinnostuneita ostaa palveluita Starialta. Ja sieltä löytyy ERP-konsultaatio, kirjanpitoa, palkanlaskenta ja koko CFO Office. Tämä on varsin jees. Mutta nyt tämä demohan oli nyt tämmöinen vähän villi, että lähetettiin viestejä Cloudelle ja onko se sitten sitä reaalimaailmaa, niin se on toinen asia. Itselläni varsinkin liikkuvassa työssä, niin se on itse asiassa reaalimaailmaa, että pystyy kentältä laittaa, olit sitten autossa vaikka, niin sä voit sieltä laittaa sen viestin ja se menee sulla NetSuiteen. Eli se on ehkä tämmöisessä myyntiroolissa, se on ihan järkevääkin, mutta sitten jossain toisessa, kun ollaan vaikka back-office-hommissa, niin ei sieltä välttämättä niin kuin aleta kahvijonossa niin kuin luomaan tapahtumia sinne NetSuiteen puhelimella. Mutta jos kesken palaveri haluat vaikka porautua johonkin aiheeseen, analysoida tarkemmin, niin sinun ei tarvitse enää luottaa niin paljon gut feelingiin, vaan sä pystyt katsoa faktaperusteisesti, että miltä tilanne näyttää. Joo. Ja sitten kun me tehtiin tuommoinen niin kuin aika satunnainen kysely tonne, niin täältä löytyy kyllä valmiita tämmöisiä, minkä mä oon tänne shortcuttina itselleni luonut, eli tämmöisiä NetSuiten valmiiksi luotuja kyselyitä, eli näitä on etukäteen testattu, ja tänne on tehty sellaisia prompteja, mitkä sitten toimii niin kuin vielä paremmin kuin se, että me lähdetään niin kuin villisti sanelemaan asioita ja pyytämään asioita, että se niin kuin paremmat ja nopeammat tulokset tulee sillä, kun hyödynnetään myös näitä valmiita, että jos täältä katsoo vaikkapa, jos ottaa esimerkkinä Board Report Synthesis -analyysin, niin me pystytään täältä avaamaan tämä prompti, me nähdään mitä sinne on luotu, ja tästä me voitaisiin sitten lähettää vaikka Cloudeen tai ChatGPT:hen. Make sense. Ja tämäkin on tämmöinen uusi juttu, aika hiljan tullut, niin tässä joutuu olemaan niin kuin aika tarkkana, että minkälaisia kaikkia siistejä mahdollisuuksia tänne tulee. Hyvä. Siinä oli pääpiirteissä, mitä ajateltiin demota, että tämä on niin kuin semmoinen käytännönläheinen lähestyminen siihen, että mitä kaikki on niin kuin tälleen aika yksinkertaisesti mahdollista, mutta se oikeat mahdollisuudet on paljon laajemmat, että miten sä pystyt automatisoimaan, miten sä teet tänne näitä, miten sä hallinnoit näitä kaikkia sun AI-kyvykkyyksiä. Mutta yhtä kaikki niin on varmaan
hyvä vetää vähän yhteen, että mitä se sitten tuo, niin kyllähän se, jos me tuossa äsken juteltiin Clauden kanssa tuosta noin vaan, niin kyllähän se tuo nopeutta, että sä saat niin kuin hyvin nopeasti niitä vastauksia, että sun ei tarvitse odottaa niitä, joku materiaalin luominen, niin kyllähän se on niin nopeata, että ei siihen niin kuin ihmiskäsillä edes pysty. Et edelleen näkee sitä paljon, että kuinka kasataan hallitusdekkejä ja muita, niin kyllä siihen käytetään vain yllättävän paljon aikaa. Perus se, että mitä nämä uudet mahdollisuudet luo. Ja ennen kaikkea se luo skaalautuvuutta samoilla resursseilla enemmän. Se on se varmaan se yksi pihvi ja se, että keskitytään enemmän ehkä siihen strategisempaan työhön. Se luo sulle insightteja, eli analysoitiin tuossa äsken dataa, mutta se luo myös sulle niin kuin, näkymää tulevaisuuden, parempia ennusteita, parempaa reagointikykyä ja loppuviimein, niin täällä puhutaan closingista, niin mä sanoisin, että sä closaat kaikkein nopeammin. Eli olisi se sitten tilausten hallintaa, olisi se sitten niin kuin kuukauden katkot tai minkä tahansa asian. Niin se tuo nopeutta, parempaa ennustettavuutta ja vähemmän yllätyksiä. Pakko sanoa, että noi pystyy kyllä kaikki allekirjoittaa. Me käytetään molempia työkaluja aika paljon meillä, eli sekä Cloudea että NetSuitea. Ja näinhän se menee. Että jos me verrataan tilannetta, mikä on ollut vaikka vuosi sitten tähän päivään, niin kehitys on merkittävä. Joo. Ja nyt tämä mielenkiintoinen kehitysaskel on tämä NetSuite Next, niin what's next, before NetSuite Next, niin me laitettiin tuohon tilausnappula. Että tuosta voi nyt lähteä sitten kliksuttelemaan ja ostaa meiltä tämmöisiä maailmanluokan ratkaisuja, mutta eli tuosta saa kun painaa. Niin siinä voi olla, että se ei välttämättä toimi, toi linkki, niin tuohon laitettu kyllä klausuuli, että jos ei siitä niin kuin lähde tilaus heti tulee sisään, niin kyllä meidän kanssa kannattaa jutella ja on hyvin todennäköistä, että te haluatte myös ehkä pikkasen kuulla vähän lisää, että mikä tämä oikeasti tämä juttu on ja mikä kaikki on mahdollista ja miksi tähän kannattaa reagoida nyt. Niin ei muuta kuin kysykää, tulkaa meille kylään tai kutsukaa meidät kylään tai tavataan etäyhteyksillä, mikä toimii teille parhaiten, niin me autetaan mielellään, koska tämä on mielenkiintoinen maailma, että miksi sulla pitää olla hyvä platformi alla, että sä pääst tänne niin kuin AI-matkalle. Tuossa on alhaalla aika hyvin kiteytetty se, että se AI-matka on yhtä vahva kuin ne sun perustaat. Ja se perusta rakentuu siihen sun dataan ja struktuureihin, ja mikä sulla on niin kuin se kontekstidatan ymmärrys, security-politiikat, nämä kaikki, mitkä oli ratkottu NetSuiteen, niin kyllä se NetSuite antaa sen niin kuin erittäin vahvan taustan sille sun AI-matkalle, ja siihen teidän kannattaa tarttua. Hyvä. Meihin voi olla aina yhteydessä. Tästä löytyy minun yhteystiedot. Sitten meillä on paljon hyviä kollegoita, joihin voi olla yhtä lailla yhteydessä. Ja meille voi olla aina yhteydessä ja me vastataan myös tämän webinaarin pohjalta nousseisiin asioihin niin jälkikäteen. Kyllä. Onko sulla jotain vielä lisättävää tuohon loppuyhteenvetoon? Ehkä se, mitä en muista, että sanottiinko vielä aiemmin, mutta tosiaan, että jotta AI toimii tehokkaasti, niin pitää olla hyvät toimintamallit ja toimintaprosessit. Se, mikä on NetSuitessa hyvä, niin se on, että siellä on mietitty valmiiksi paljon best practice-prosesseja, ja me ollaan todella paljon sovellettu niitä best practice-prosesseja nimenomaan tällaisten globaalien yhteisöjen tarpeeseen ja nimenomaan pohjoismaisilla markkinoilla ja sitten tietysti kaikissa toimintamaissa, missä toimitaan. Tällä hetkellä toteutuksia on tehty napsun verran yli 100 maahan. Eli niin varmasti meidän kanssa pystyy rakentamaan kasvua. Joo. Ja se, minkä ehkä nostasin, niin me tunnetaan, että se aika paljon NetSuite-asiakkaita, jotka on tehnyt näitä asioita myös paljon itse, eli ovat hyödyntäneet jo tekoälyä, mutta meiltä saa siihen hyvää jeesiä, että pääsee vauhtiin ja ennen kaikkea, että se on mietitty se ratkaisu. Kyllä. Suuri kiitos kaikille kuulijoille ajasta ja jutellaan lisää, kun olette yhteydessä. Mahtavaa. Kiitoksia.